Isä, me kiitetään tänäkin iltana. Me saamme olla riippuvaisia sinusta. Ilman sinua me emme voi mitään tehdä. Ilman sinua me ei nähdä niitä kauniita, korkeita näköaloja, jotka sinulla on myöskin myrskyjen keskellä ja maailman tilanteissa, joissa me ei nähdä sitä, mitä sinä teet. Me nähdään, mitä ihmiset tekee. Mutta sinä teet jotain suurenmoista, joka perustuu siihen täydelliseen tekoon, jonka teit Golgatalla ja ylösnousemuksessa poikasi kautta. Me halutaan vaeltaa pyhyydessä, rohkeudessa, mutta samalla pyhällä arkuudella, joka on sitä, että me saataisiin elää sinusta riippuvaisina. Meidän elämämme olisi juuri sellaista, niin kuin sinun sanasi kuvaa sitä. Siihen me päästään vain vapahtajan sinun poikasi yhteydessä, ja että sinä rakennat sitä taivaallista temppeliä ja valmistat Israelia tähän suureen hetkeen, jossa vapahtaja Jeesua, Messias, hyväksytään täällä. Pyydetään varjelusta Israelille, viisautta maanjohtajille näissä kovissa paineissa, jossa maailma painaa päälle. Kiitos, että sinä autat Jeesuan kalliissa nimessä. Amen. Me jatketaan ihan kohta tuosta korkeasta versiosta, mutta tämä Jesajan kirjan toisessa luvussa on pari mielenkiintoista jaetta, jotka me halutaan niin kuin aluksi lukea ihan niin kuin rohkaisuksi itsellemme, kun samanaikaisesti maailmassa myllertää ja maailma tekee omia juonia ja hylkää Jumalan periaatteet, niin Jumala samanaikaisesti tekee jotain niin kaunista, niin ihmeellistä. Hän valmistaa morsianta itselleen. Hän haluaa juuri, että me olisimme niitä, jotka saamme olla siinä ylösotun hetkessä. Ja sen tähden me halutaan varjella sydäntämme, että saataisiin olla niin lähellä vapahtajaa kuin mahdollisesti sisäisellä tavalla. No niin, Jesaja 2.11, siinä puhutaan, kun ihmiset tekee kaikenlaista, ja, mutta jae 11, Jesaja 2.11 sanoo, että ihmisten ylpeät silmät painuvat maahan. Kun ihmiset korottaa itseänsä ja hylkää hyvän Jumalan, ihmisten, miesten korskeus masentuu, ja sinä päivänä Herra yksinänsä on korkea. Tämä on juuri se asia. Ja 17 on vähän samantyylinen. Silloin masentuu ihmisten ylpeys. Se ihmisten korkeus on aivan mitä merkillisintä. Eräs tiedemies, ei nyt mennä yksityiskohtaisesti siihen, mutta eräs tiedemies juuri sanoi ihan julkisestikin, hän sanoi haastattelussa, että hän aikoo tulla jumalaksi ja kukaan ei estä häntä tulemasta jumalaksi, että hän tulee jumalaksi niillä tieteillä ja taidoilla ja keinoilla, mitä hän tietää. Tämän korskeammaksi ja ihmisen puhe oikein enää voi tullakaan. Mutta tämä lupaus on näin, että silloin masentuu ihmisten ylpeys ja miesten korskeus painuu maahan. Ja sinä päivänä Herra yksinänsä on korkea. Tämä on melko sanasta sanaa sama asia sanottu kaksi kertaa. Eli kun me luetaan tämä, että Herra on oleva korkea, tämä on maailman paras uutinen. Jumala tulee kuuluisaksi. Jumala saa kunnian. Se on vaan, että me halutaan olla oikealla puolella tätä yhtälöä. Me halutaan olla oikealla puolella, eli Jumalan puolella, Messiaan puolella, vapahtajan puolella. Ja nyt sitten korkeaan veisuuseen. Korkeaan veisuuseen vähäsen nyt tänä iltana.
Nyt käytiin läpi viime viikolla viidettä lukua ja päästiin siihen, että miten tämä sulhanen on tässä ylistetty. Tämä kuvaa juuri meidän Messias kuningastamme ja kuinka ihmeellinen hän on. Mutta nyt mennään tähän seuraavaan lukuun, kuudenteen lukuun vähän. Ja tässä on se toinen kysymys sitten tälle morsiamelle, että minne on mennyt rakkaasi, sinä naisista kaunein? Minne on mennyt rakkaasi ja kun ne on kääntänyt rakkaasi, että etsikäämme häntä yhdessä. Nyt kyselijät voi olla ihan todellisia etsijöitäkin, mutta kyselijät voi olla myös semmoisia niin kuin Herodes, jotka sanoo, että jaa, missä se on syntynyt se juutalaisen kuningas, että mekin tulisimme häntä palvomaan. Ei jokainen kyselijä halua Herraa, mutta on sellaisia kyselijöitä, jotka haluaa. No niin, mutta tässä kysytään, että minne hän on mennyt. Tässä on juuri ne kaksi pääkysymystä. Ne on juuri tässä. Kuka on tämä rakas, että mitä on sinun rakkaasi muita parempi? Se on se viides luku ja yhdeksäs jae. Mitä hän on muita parempi? Eli meille se kysymys on, miten Jeesua, Messias, on kaikkia muita parempi? Mikä on meidän vastauksemme siihen? Okei, alkuseurakunta vastasi tähän voimalla julistaen sen siellä Jerusalemin keskustassa. Kuka on Jeesua? Miten hän kuoli? Miten hän nousi ylös kuolleesta? Kuka hän on? Miten isä on hänet korottanut? Mutta tässä tämä morsian niin oikein kehuen puhuu tästä rakkaussuhteesta käsin, millainen on tämä ylkä. Mekin voidaan vastata tähän kysymykseen eri tavoilla. Me voidaan vastata niin kuin faktoilla, mutta silloin jos me tullaan niin kuin rukouksesta ja siitä rakkausyhteydestä vapahtajan kanssa, niin se vastaus tulee niin kuin eri tavalla. Se tulee niin kuin eri tavalla. Se tulee siitä hänen läheisyydestään. Se tulee niin kuin pyhän hengen antamalla, voimalla ja rakkaudella. Miten me kuvataan häntä ihmisille, kun on se tilaisuus. Mutta nyt kuudes luku ja ensimmäinen jae. Minne hän on mennyt? Mistä me voidaan nyt hänet löytää? Ja tässä on juuri se kysymys, että mikä on Jeesuan osoite tänä päivänä? Mistä hänet löydetään? Tämä onkin hyvä kysymys. Mikä on Jeesuan ja samalla Jumalan osoite? Mistä hänet löydetään tänä päivänä? Tämä onkin se kysymysten kysymys. Nyt tässä kirjassa näin, niin, että minne hän on mennyt? Sitten tämä vastaus on näin, että rakkaani on mennyt tarhaansa. Tämä sana gan voi olla yrttitarha, se voi olla puutarha, mutta se on vaan niin kuin tarha, tämmöinen garden, garteni, suomessa ei ole semmoista sanaa, tarha. Se voi olla lastentarha, yrttitarha, puutarha. Okei, hän on mennyt sinne garteniin tai tarhaan, gardeniin. Ja sitten siinä on se bosen sana, eli balsami tai hyvän tuoksuisten. Missä tätä hyvää tuoksua, hän on mennyt sinne. Nyt kun me kysytään, että missä on Jeesua tänään? Missä on Jeesua tänään? Sitä meni kysyelemään ne naiset sinne haudalle. Ja sitten kaksi juoksia, Keefas ja Johannes, nekin juoksi sitä matkaa. Ja sitten enkeli sanoi, että yksinkertaisesti ei hän ole täällä. Hän on noussut ylös. Hän on mennyt ylös nousemukseen sinne puutarhaan. Mutta onko tämä puutarha sitten välttämättä kaukana? Missä tämä on tämä puutarha?
No se on lähellä ja se on kaukana. Mistä me puhutaan? Tässä missä me puhutaan tässä pöydän ääressä, niin tässä on sähkölamppu tuossa pöydän yläpuolella ja siinä on sähkövalo. Mutta jossain se sähköasema ei ole tuossa pihalla. Se on jossain kauempana, missä on suuret sähköasemat ja voimakkaat asemat. Mutta se on se ihan sama sähköasema, aivan sama sähkö ja voima, mikä siellä suuressa asemassa jossain tuolla Tel Avivin suunnassa hänen taitaa olla ne asemat. Niin se sama sähkö on tässä. Ja nyt kun vapahtaja Jeesus meni ylös nousemukseen, niin hän on siellä isän oikealla puolella, mutta hän on samalla siellä ylösnousemuksen puutarhassa, joka on jokaisessa sydämessä, joka häneen uskoo. Tässä on se minä teissä ja te minussa, se Johannes 14-16, niiden lukujen sisältö. Hän on siellä yrttitarhassa, mutta onneksi tämä yrttitarha ei ole kaukana. Joka päivä, kun me hiljennytään, ollaan Herran edessä, otetaan vastaan tätä rakkautta, sanan, rukouksen kautta, pidetään nämä välit, tilivälit selvinä Herran kanssa ja valvotaan tätä sydäntä ja annetaan ne rakkautensa ja henkensä vaikuttaa meissä. Ja silloin me kosketetaan, koetaan tätä yrttitarhaa. Tämä yrttitarha on niin kuin katon alla, niin kuin ilmestysmaja, se on se esipiha. Se esipiha on niin kuin auringon alla. Se oli sitä vanhan liiton aikaa, jossa ne ihmeet tapahtui niin kuin auringon alla. Vuoret järisi ja sieltä tuli laki, annettiin ja kaikki on niin kuin auringon valossa. Mutta sitten mennään sinne katon alle, sinne pyhään paikkaan. Tämä on just sitä seurakunnan aikaa. Et se on niin kuin sitä kätkettyä yrttitarhaa. Mutta se on todellista. Saadaanko me tosiaan näkyy tästä, että meidän sydän on tämä yrttitarha tai puutarha, tämä hyvien tuoksujen tarha. Hypätään tästä tuonne 5. lukuun Galattalaiskirjettä. Galattalaiskirje on vahvaa leipää. Se on oikein ruisleipää. Galattalais 5. Siinä on ensin nämä lihanteot. Ja nämä lihanteot on vastakkaiset hengen hedelmälle. Se on mielenkiintoista, että se ei ole lihanteot ja hengenteot. Mutta se on lihanteot ja hengen hedelmä. Koska hengen hedelmä on juuri sitä hedelmätarhaa, jota Jumala saa aikaan. Me täytyy valtaa se varoitus siitä itsellemme niin tosissaan, että lihanteot on ne aureus, mässäilyt, irstaukset, epäjumalan palvelut, noituudet, vihat, juoneet, eri seurat, lahkot, niin kateus, juomingit, mässäykset, kaikki nämä semmoiset, jotka semmoista harjoittaa, jotka ui näissä hommissa niin kuin kala vedessä. Nämä ihmiset ei ole perimässä Jumalan valtakuntaa. Meille tämä on niin kuin varoituksena, että ei tähän ei saa mennä. Kyllä karttaa kaikkea tätä kuin ruttoa. Mutta sitten tulee se mutta-sana. Mutta hengen hedelmä on sitä balsamia, niitä hyviä tuoksuja, rakkautta. Itse asiassa aramean kielessä se on monikossa, että hengen hedelmät. Minä pidän arameasta. On rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Ja se on sitä, joka tulee kuin hammasta purreen, että voi kun nyt pitää tämä kestää, vaan se tulee kuin sisältäpäin niin kuin hedelmänä. Silloin saa Jumalan vaikutusta.
Mehän tiedetään, mikä sen ero on, kun on vaikeassa tilanteessa ja yrittää hammasta purren sen just, että tämä nyt pakko koida läpi, kun minä olen uskossa, niin se on pakko nyt pystyä hillitsemään itsensä. Mutta kun Jumala armo, jos me pääsetään siihen, niin silloin se on Jumalan teko se itsensä hillitseminen, että se mitä me itse hädintuskin ei pystytäkään tekemään, niin sen Jumala voi tehdä helposti. Sellaista vastaan ei ole laki. Tällaista hedelmää vastaan ei ole laki. Käytetään pientä kuvausta tässä vielä. Esko Nykänen oli kerran evankeliumissa Kuopiossa ja hän oli kadun kulmassa silloin jotain puhuu siinä, siltä taisi olla vielä kova äänisiäkin siihen aikaan ja se oli aika paljon nuorempi kuin nyt. Ja poliisi tuli siihen kohdalle ja sanoi, että onkos miehellä lupa tähän julistukseen. Esko sanoi, että on, minäpä näytän. Ja avasi galattalaiskirjeen, luki tässä, että minä puhun näitä asioita vastaan, lihan tekoja ja sitten hengen helmän puolesta. Tämä evankeliumi saa tätä aikaan, iloa, rauhaa, pitkämielisyyttä. Ja tässä on, että sellaista vastaan ei ole laki. Ja sitten katsoin poliisimiestä. Poliisi sanoi, olet oikeassa, tällaista vastaan ei ole laki, jatkakaa. No, tämä oli semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta. Mutta todella, tämä on juuri se hengen puutarha. Hengen puutarha. Tämä puhe hengestä, pyhä henki meidän hengessämme. Tämä ei ole teoriaa. Nykyajan kiireelliselle ihmiselle se kuulostaa kaukaiselta. Tämä ei ole teoriaa. Se on juuri se, että meissä ihmisissä on semmoinen elin, se henki, joka on semmoinen elin, jolla voi olla yhteys Jumalaan, joka on henki. Hengessä ei ole sitä kaukana lähellä suhdetta. Siinä kaikki on lähellä. Siinä kaikki on läsnä. Siinä kaikki on se puutarha. Ja en tiedä tämän parempaa kuvausta kuin se, että kun nämä kaksi suurinta, sanotaan suurinta, mutta nämä kaksi voimakasta apostolia, Johannes ja Matteus, jotka oli näitä 12 opetuslapsen joukon jäseniä, niin kun ne kertoi siitä, että vapahtaja nousi ylös kuolleista, niin ne aivan niin kuin unohti mainita, että muuten hän myös nousi taivaaseen. Ei he unohtaneet sitä mainita, mutta koska hän oli heille se läsnä oleva, vielä todellisempi nyt, kun hän oli lihassansa täällä, kun hän puhalsi heihin tämän elämän hengen ja antoi voimaa helluntaina, niin hän oli niin läsnä oleva heille, että he ei edes maininneet sitä, että hän nousi taivaaseen. Ei Johannes missään evankeliumissa lopussa mainitse sitä, eikä Matteuskaan. Ne jätti ne Markukselle ja Luukkaalle, niille opetuslapsille mainita se, että Jeesus nousi myös taivaaseen. Se on osa historiaa, että hän nousi. Mutta meidän kokemuksessamme hän on nyt täällä sisällä ja rakentaa tätä puutarhaa, aiku tämä puutarha, hedelmätarha. Käytetäänkin sanaa hedelmätarha, koska se on hengen hedelmän tarha ja liljatarha. Sitten jae 2 on se, ja paimentamaan tarhoissa, puutarhoissa, liljatarhoissa, yrttitarhoissa, ja liljoja poimimaan. No nyt yleensä lammaslaitumethan ei ole tämmöisiä kukkatarhoja. Ei. Mutta tässä on juuri se asia, että niin kuin siellä alkuperäisessä paratiisissa, se oli kaikki vähän niin kuin sekaisin, siellä oli, ei sanota sekaisin, mutta niin kuin päällekkäin. Siellä oli hedelmäpuita, siellä oli liljoja, kukkia, kaikenlaisia ihmeellisyyksiä.
toinen toisensa välissä, silleen niin kuin orgaanisesti. Sieltä löytyy vaikka kaikkea aarteita. Ja myös tässä se, missä Herra paimentaa laumaansa, se on myöskin semmoinen niitty, jossa on liljoja ja vaikka mitä. Se on niin kuin se paratiisin tarha, missä on kaikkea kauneutta. Ja siellä tarhan keskellä sitten tämä sanoo, tämä morsian, että minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minut. Hän, joka paimentaa liljojen keskellä. Tästä liljasta on tietysti paljon puhuttavaa, mutta tämä lilja on juuri se ylösnousemus kasvi. Puhutaan laaksojen liljasta, mutta sitten siinä yksi kuningasten kirja, luku 7, siinä kun ne kaksi pylvästä, mitkä on tämän temppelin edessä, nämä kaksi korkeita pylvästä, ja siellä on semmoiset liljamoiset pylväät, joiden päällä on semmoinen liljarakennus. Se on siellä korkealla, ylöspäin, siellä ylhäällä, koska lilja on juuri se, joka kuvaa Messiasta siellä ylösnousemuksessa, ylöskorotettuna, ja liljoista lähtee se hyvä tuoksu. Liljat on semmoisia tuoksuvia kukkia. Se toisen maailman tuoksu, joka tulee toiselta puolelta. Apostoleilla oli tämä, alkuseurakunnalla oli tämä, ja meillä on tämä. Että viljellään sitä tuoksua, niin kuin viime viikolla sanottiin, että sieltä kukkatarhoilta ja vaikka tulppaanitarhoilta tulee se toisenlainen tuoksu sinne meidän vaatteisiin, sen meidän olemuksiin. Lauletaan niitä toisen maailman lauluja. Silloin kun väsyttää, lauletaan. Hän on myöskin laaksojen lilja, niin kuin tämän kirjan ihan Korkeaveisuun ensimmäisen luvun alussa on, että ensimmäisen toisen luvun alussa. Minä olen Saronin kukkanen, olen laaksojen lilja, luku 2 ja 1. Että tämä sama lilja, joka on siellä korkeuksissa, siellä pylväiden päässä, niin se sama liljakäsite on sitten siellä laaksossa on se lilja. Ja Herra tuo jotain ylösnousumuksen makua ja voimaa sinne laaksoihin. Mikä onkin sitten se laakso, missä me saatetaan olla. Herra tuo sinne tätä liljan makua. Minä en tiedä, mitä me tänäkin vuonna kohtaamme ihmiskuntana, kansana, Israelin kansana, Suomen kansana, Karjalan kansana, minä kansana, vaan en tiedä, mitä me kohdataan, vaikka meillä jotain tuntumaa voisi olla, että asiat menee eri tavalla. Mutta sille ei ole väliä, mikä on se laakso, minkä näköinen se on se laakso, vaan me mennään sinne laaksoon Herran kanssa, jos me sanotaan, minä en pelkää mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minut. Minun. Minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minun. Nyt katsotaanpa vielä sitä toista lukua jaetta 16. Siinä luvussa 2 ja 16 se asia on toisinpäin. Siinä on, että rakkaani on minun ja minä hänen, joka paimentaa liljojen keskellä. Tämä on mielenkiintoinen, koska tämä morsian alkaa siitä, rakkaani on minun ja minä hänen tietysti. Tälleen me niin kuin aletaan uskon elämän alkuvaiheessa ja me voidaan jatkaakin tällä tavalla pitkään, että kaikki, mikä on minun, minulla on se, minulla on tämä, minulla on kaikki nämä lupaukset ja kaikki mitä sanassa sanotaan ja myös ne varoitukset täytyy ottaa myöskin, että ne on meidän, mutta kaikki nämä aarteet on meidän Messiassa. Se on meidän, Jeesus on minun. Se ne laulut silloin, kun muistatte vuosien takaa kaikki, Jeesus on minun. Hyvä, all right, hyvä. Se on ihan oikein. Mutta sitten, kun me kasvetaan, niin sitten me aletaan ymmärtää,
Että se ei ole vaan kaikki on minun ja kaikki on minua varten. Paavali kyllä sanoi, että kaikki on teidän. Oli ne Paavalit tai Apollokset. Mutta sitten hän sanoi, mutta te olette Herran. Ja Herra Jeesua kuuluu taas Isälle. Eli kaikki on meidän. Meillä on valtava vapaus kuunnella totuutta kaikilta, kaikista eri Raamatun kirjoista ja todistuksista. Ja se, mikä on sananmukaista, ei me haluta semmoista, mikä menee ohi, mutta meillä on kaikki aarteet, okei. Mutta samalla sitten se toinen, mutta me kuulutaan Herralle. Se on se korkeampi sana, se on se korkeampi aste, että minä olen rakkaani ja hän on minun. Mutta miten tämä pääsi tämä morsian siihen kokemukseen, että se tuli syvällisemmäksi? Mä uskon, että sillä on tämänkin kanssa tekemistä, että hän löysi tämän paimenen, joka paimentaa liljojen keskellä. Se, että hän paimentaa liljojen keskellä ja liljojen läheisyydessä, se on se, hän tekee sen sieltä sellaisella korkeammalla viisaudella, rakkaudella, tämän hengen tuoksulla, juuri sellaisella tavalla, millä hän pystyi kouluttamaan nämä 12 rajua kalamiestä ja muita näitä kiivailijoita siinä joukossa. Hän sillä korkeammalla tavalla, sillä liljamaisella tavalla, hän koulutti ne, että ne alkoi sitten ymmärtää, että minä kuulun ensin hänelle ja sitten hän kuuluu minulle. Me ei olla ensisijaisesti, ensin lapsi hän aina ajattelee, että kaikki on minua varten. Isä on minua varten, äiti on minua varten, kaikki kummit on minua varten, koko maailma on minua varten ja presidentti Kekkonenkin on minua varten. Silloin kun Kekkonen oli presidentti. No niin, mutta sitten me kasvetaan ja me ymmärretään, että eikö se on toisinpäin. Me ollaan Herraa varten. Mutta hän samalla täyttää meidän tarpeemme. Se on totta. Kyllä hän täyttää meidän tarpeemme, mutta me ollaan häntä varten, niin kuin Eeva oli Aadamia varten. Just näin. Ja mitä enemmän me ymmärretään, me ollaan Herraa varten, sitä vapaammaksi me tullaan itsestämme, omasta maailmankuvasta, omasta ohjelmastamme. Me ei vapauduta vaan niistä synneistä, vaan myös siitä orjuudesta, mikä meillä on tähän selfiin. Tästä selfistä me ollaan puhuttu usein, mutta self, en tarkoita nyt sitä valokuvaa, mikä otetaan tuosta, vaan sitä, että kun ihmisen sielun elämä, se on ihan niin kuin neutraali. Jumala luo ihmisen sielun, kuvastaa sitä, mikä on siellä hengessä, siellä sydämessä, sitä Jumala-yhteyttä. Mutta sitten kun tämä ihminen lankesi, niin se sielu, joka, siinä on nämä ajatukset, tunteet ja tahto, elämä ja tämä kaikki, mikä pitäisi niin kuin neutraalisti heijastaa Herraa ja tätä henkeä. Ja kun ihminen alkaa elää siitä sielusta käsi, eikä Herrasta käsin, joka on siellä hengessä, Herra, joka on henki, niin silloin tämä sielu menee siihen selfiin, eli minä, oma minä. Silloin täytyy päästä irti jossain kohdassa siitä oman minän orjuudesta. Ja se tulee juuri tässä iljojen keskellä tämä havainto, että minä olen rakkaani omaan ja rakkaani on minut. Tässä me ei menetetä mitään siitä, mikä meillä on, mutta me astutaan siihen suurempaan, Jumalan maailmaan, Jumalan maailman kuvaan. Nyt myöskin tässä kuvassa, jossa niin kuin, että kaikki on minun ensin ja sitten me ollaan myös Herran, mutta kaikki on minun. Tässä tällaisessa kuvassa me jaetaan asiat niin kuin tälle, että me jaetaan ne hyvin ja pahoin. Kaikki se, mitä meitä niin kuin ensisijaisesti hyödyttää, ne on hyviä asioita. Mutta me niin kuin on kovia meille tai vähän seurata ja katsella, ne on huonoja asioita meille. Mutta sitten Herra tuo meidät siihen korkeampaan näkökulmaan, jossa hyvin
hellästi meille, niin kuin viisaasti näyttää meille, ei mitään pelättävää. Minä vien teille tänne vähän korkeampiin näkymiin, missä on se Kotkan näkökulma, minun kunniani näkökulma ja minun elämäni näkökulma. Ja tässä näkökulmassa me myöskin opitaan näkemään niitä pohjoistuulia ja etelätuulia, jotka ravistelee, jossa tapahtuu myöskin tuomioita, jossa tapahtuu maailmalle myös näitä tuomioita, niitä puhdistavia ukkosmyrskyjä, joita täytyy tapahtua. Mutta sitten me nähdään, että tämäkin on hyväksi, tämäkin on hyväksi, tämäkin on hyväksi. Mä muistan, kun kuka oli se Herran palvelija, joka kävi läpi kovia kouluja ja monia vaikeuksia hän koki. Ja sitten kun hän tuli niiden koulujen semmoisia Jobin tyylisiin kokemuksiin halki, sitten hän sanoi, että nyt mä näen, että kaikki on armoa. Myös ne kovat koulut oli armoa. Myös ne pettymykset, joita täytyy käydä läpi, nekin oli armoa. Myös ne asiat, joita ei voinut käsittää, ne käsittämättömät dilemmat ja asiat. Ne asiat, jotka häiritsi silloin ja nyt näen, sekin on armoa. Kaikki on Jumalan hyvästä kädestä. Me ei enää voida jakaa asioita sille hyviin ja huonoihin, vaan me otetaan, niin kuin Jaakob sanoo siellä ensimmäisessä luvussa, että pitäkää pelkkänä ilona, ja se aramea on vielä laukeampi siinä. Aramea sanoo, että teille tulee pelkäksi iloksi se, että joudutte nyt monenlaisiin koetuksiin. Teille tulee siitä vielä pelkkää iloa. Se koituu vielä iloksi. No silloin kun me aletaan nähdä, että minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minut, silloin se korkeampi rakastetun näkökulma tulee meille myöskin hallitsevaksi näkökulmaksi. Ja meidän tunne-elämä alkaa reagoida siihen eri tavalla. Se on se, että tämä on nyt hyvä, tämä on nyt paha, ja tunne menee niin kuin siinä sekaisin. Ei, vaan me aletaan niin kuin nähdä, että sinä Herra, sinä tiedät, sekä, mikä nyt vaikuttaa kovaltakin. Niin kuin Abrahamille siellä vuorella katsoo sitä, kun Sodoma ja Gomorra paloi poroksi siellä laaksossa, tuli kauheita katsottavaa ja Abraham lähti vähän niin kuin pakkolomille sieltä, lähti pitkälle lomalle Gerariin. Semmoinen homma, joka oli vaarallista, mutta Herra siinäkin varjeli. Ja me päästään tähän korkeampaan näkökulmaan. Minä olen rakkaani oma. Ja silloin rakas pitää, tämä Herra pitää kaiken käsissään. Niin kuin se laulu on, hän pitää maailman käsissään. He's got the whole world in his hand. Juuri näin. Ja sehän pitää meitä. Hän pitää ensin meidän kättä. Ja rakkaani on minun. Siinä me pidetään häntä toisaalta. Ja sitten hän paimentaa liljojen keskellä. Mutta se on tämä liljahomma. Se on juuri tämä lilja. Paimen. Tämä lilja-käsite, joka tässä on, joka vie meidät syvemmälle häneen, se on se ylösnousumuksen lilja. Se on se ylösnousumusnäky ja myös se kokemus täällä, mikä on niissä Efesolaiskirjojen rukouksissa, mutta ei nyt mennä siihen. Kun hän sanoo toistamiseen, että hän paimentaa liljojen keskellä, niin silloin Herra vie aina syvemmälle. Syvemmälle sinne Messias ilmestysmajaan, syvemmälle armon virtaan. Ja tässä kohtaa verrataan tätä 6. luvun 3. jaetta 7. luvun 10. jakeeseen, mikä on hebrealaisessa 11. jae, jos jollakin on hebrealainen. Se on näin, että minä olen rakkaani oma ja minuun on hänen halunsa. Tämä on nyt se kaikkein korkein ilmaisu. Se on jo hyvä, että minä olen rakkaani oma, että minä kuulun hänelle ja sitten hän kuuluu minulle. Hän pitää minusta kiinni, minä pidän hänestä kiinni.
Tämä on jo korkea, sitten se lilja siinä. Mutta tämä 70 tai 11 jakeen, että minä olen rakkaani oma. Hän ei enää mainitsekaan sitä, että rakkaani on minun, vaan se, että minun on hänen halunsa. Eli minä kuulun nyt hänelle 100-prosenttisesti. Mä olen häntä varten. Minun tarpeeni on niin täytetty, että niistä ei tarvitse edes puhua. Mä en ajattele enää sitä nyt, täyttyykö minun tarpeeni. Sehän on meille luonnollisesti huoli, että täyttyykö minun tarpeeni. Se on normaalia. Mutta mä oon niin hänen rakkautensa hallussa nyt, että vaan sanon, että minun on hänen halunsa. Hän haluaa minua. Mä en tiedä, pääsemmekö tänä iltana tämän pidemmälle tästä. Mutta tämä on juuri se asia. Nyt kun me eletään niitä historian hetkiä, jotka on ennen vapahtajan tulemusta, juuri ennen Israelin suurta pelastumista, ennen ylöstempausta, milloin se sitten onkin Herra ei anna meille tarkkaa päivää eikä hetkeä. Kun me ollaan tässä tärkeässä hetkessä, jos Pyhä Henki voi meille valaista tätä asiaa, minun on hänen halunsa, eli Herra haluaa minua. Hän haluaa tällä erittäin palavalla rakkaudella, että minä haluan ottaa sinut luokseni. Minä haluan ottaa sinut ylös. Minä haluan sinut puhtaana, verellä pestynä, neitsyenä. Me tiedetään, että Herra ei halua kompromissia. Herra haluaa meidät kokonaan. Mutta se, mikä toi tämän morsiamen tähän kokonaisuuteen, oli se Jumalan rakkaus. Hän haluaa sitä kokonaista sydäntä. Mutta miten me päästään siihen kokonaiseen sydämeen? Mä oon kuullut paljon saarnoja siitä ja on antautumiskokouksia ja lisäantautumiskokouksia. Heillä on hyvä tarkoitus. Mä oon tullut omassa elämässäni tähän tulokseen, että se on tässä se salaisuus. Pietari, Keefa. Kun Jeesus sanoi hänelle, tahdotteko tekin mennä pois? Pietari iski siihen naulan kantaan asian ytimeen. Kenen tykö? Mennä mihin? Vain sinulla on iankaikkisen elämän avaimet. Aivan niin kuin siellä Egyptissä, kun ei ollut leipää. Kenen tykö piti mennä samaan leipään? Oli vain yksi mies, jolta sai leipää, jonka vaara oli valtuuttanut siihen. Se oli Josef. Joosef antaa leipää. Ei tässä ole kysymys mistään muusta vaihtoehdosta, vaan yksi vaihtoehto. Miten me voitaisiin elää kokonaisena Herralle? Mä uskon näin, että jos me ymmärretään, miten kurjia me ollaan itsessämme, niin meillä on omasta itsestämme, ei ole minkäänlaista voimaa seisoa maailman tuulien edessä. Paholaisen kiusaukset on niin kavalia nykyisin, jos se me uskota sitä, niin mä voidaan sanoa näin, että huomenna ne on vielä kavalampia kuin tänään. Meillä on mitään mahdollisuutta selviytyä petoksista, maailman vetovoimasta, lihasta, muilla kuin niillä elämän sanoilla, jotka Jeesus antaa. Mistä me saadaan se rakkaus rakastaa häntä? Mä pidän siitä laulusta, joka on, jossa se laulun tekijä kirjoitti näin, että Herra, minä rakastan sinua, mutta en omalla rakkaudellani, eli sillä rakkaudella, jonka sinä vuodatit minun sydämeen. Tässä on minulle se vastaus. Se oli Paavo ruotsalaiselle näin. Yksi sinulta puuttuu, sen mukana kaikki, Messiaan sisäinen tunteminen. Minulle se tulee näin. Yksi sinulla on. Silloin kun otat sen vastaan. Ja sen mukana kaikki. Messiaan
sisäinen tunteminen. Tässä on se aarre. Tässä on se Jobin kirjan kulta-aarre. Tässä on se Messias. Tässä on se ristinvoima, ylösnousemusvoima. Tässä on se, että hän vaikuttaa meissä tahtomiseen ja tekemiseen, kun me vaan sanotaan, Herra, tätä on se, mitä mä haluan. Kellään mulla ei ole tätä. Tekeekö sen Jumala väkisin ihmiselle, jotka ei halua? Ei. Mutta jokaiselle köyhälle tarvitsevalle hän antaa semmoisen loppukirivoiman kuin oli Juha Väätäselle, joka ei usko, että uskon elämässä pystyy vetämään loppukirin. Kattokaa, 10 000 metrin juoksu vuonna 1971 YouTubelta. Näette, miten Juha Väätänen veti loppukirin. Mä uskon tähän, että on täysin mahdollista uskovan olla niin kätkettynä Jesuan voimaan, että me saadaan Juha Väätäsen tapainen loppukiri niin, että maailma ei kerta kaikkiaan meitä voita. Armosta Jumalan voiman kautta, joka ei tätä usko, niin lukeekoon Juuran kirjan jakeet 24 ja 25. Ja tämä on juuri siitä hengellisen elämän loppukirjasta. Ei puhuta, tässä ei puhuta omasta voimasta mitään, vaan siitä voimasta, jonka Jumala antaa armon kautta. Okei. Juuran kirja, eli Jehuda 24 ja 25, ja tähän me päätetään. Mutta hänelle, joka voi varjella teidän lankeamasta. Joku sanoo, mutta minä olen kompastunut ja okei, tuot sen Herralle veren puhdistettavaksi ja nouset heti kilparadalle ja jatkat. Hänelle, joka voi varjella teidät lankeamasta ja asettaa teidät nuhteettomina, riemuitsevina kirkkautensa eteen. Hänelle, ainoalle Jumalalle ja meidän pelastajallemme, Herramme Jesuan Messian kautta, hänelle kunnia, majesteetti, voima ja valta ennen kaikkia aikoja. Ja nyt ja iankaikkisesti, aamen. Tämä on juuri se, että minä olen rakkaani oma ja rakkaani on minut. Kun me päästään tähän, niin silloin niin kun me vapaudetaan siitä orjuudesta, mikä on myös sille omalle minälle. Ja siitä alkaa se uskon elämän loppukiri, jonka Jumala antaa. Minä uskon, että tämä on raamatullista. Ei omin voimin sitä saa. Lance Lambert veti sen loppukirjan. Se oli niin heikko, kun se keppi sauva kädessä tuli siihen olohuoneensa, mutta se sanoi, minä jatkan maanantai-illan rukouskokouksia. Niin kauan kuin mä elän, mä haluan iltarukouksen. Ja se ei oikein kuulukaan, mitä ihmiset puhuu enää. Mutta sen sydän halusi rukoilla. Herra antaa meille sitä samaa. Antakoon Herra kaikille niille myös, jotka on matkoille menossa, niin suurta siunausta myös tuolla takarivissä istuville, jotka on lähellä matkaan. Ja kaikille suurta siunattua kesää, jokaiselle perheelle, kaikille, jotka tätä kuulee, sitä armovoimaa sanoa. Minä olen rakkaani oma, ja sit hän on minut. Hän paimentaa siellä ylösnousemusliljojen keskellä. Aamen.